Terve! Tällä kertaa puhutaan rock'n'rollista ja rock'n'rollin soittamisesta. Ja tarkemmin rajattuna tuommoisen Hurricanes-tyyppisen nopean, melko energisen rock'n'rollin soittamista. Sanon melko, koska en ole mikään nuorisolainen enää. Ja sitten mä soitan teille 4 sooloa. Käytän 4 eri kitaraa. Käytän tätä 335-tyyppistä kitaraa. Sitten me käytän Les Paulia, Stratocasteria ja Telecasteria. Ja improvisoin ne soolot, mutta lainailen liikkejä sieltä Hurricanes-kitaristeilta. Erityisesti varmaan Järviseltä, jota eniten olen kuunnellut. Ja voitte kirjoittaa sinne kommentteihin, että olisiko siellä ollut vielä kaipuu johonkin muuhun kitaraan, tai oliko näissä kitaroissa jotakin merkittävää eroa teidän mielestä? Oliko joku kitara sille, että no toltahan se pitää kuulostaa, vai kuulostiko mikkään? Voi myös kommentoida sitä. Ja sitten kun mä oon soittanut nämä pätkät, niin puhutaan vähän siitä, että mitä siellä voi ajatella, mitä minä siellä ehkä ajattelin, jos ajattelin mitään. Ja sitten me näytän sieltä muutaman liksin myöskin, että miten voi lähteä toteuttaa itseään Hurricanes-tyyliin. Joten ei muuta kuin Remu sanoi joskus, että let's born to rock. No niin, siinäpä 4 samansuuntaista luentaa tämmöisestä nopeasta C-rock'n'rollista ala Hurricanes. Ja sama vahvistin plugari, eli tommonen Amplituben Marshall-mallinnus. Ja sitten mulla oli käytössä semmonen asia, että on pleku aika paksu, tämmönen Jats 3 pikkunen, missä se kamera on tuolla. Eli tää Dunlopin tämmönen, kuin paksu tää nyt on, ainakin millin. Eli tämmönen heavy plektra periaatteessa. Ja sitten yksi osa sitä soundia on, että soitetaan aika paljon alaspäin. Ja sitten yksi osa sitä soundia on se, että soitetaan melko lujaa. Eli nimenomaan, totta kai niin varmasti oikeasti kamat oli lujilla myöskin, mutta se, että soitetaan itse lujaa, eli lyödään niitä kieliä niin vierasta sikkaa. Sillä lailla, että tuo ei toimi, vaan se pitää olla nimenomaan aivan sillä täysillä voi soittaa periaatteessa. Ja jos soittaa alaspäin, niin sitä tulee semmonen hyvä energia siihen hommaan. Huomasin toistavani siellä muutamaa erilaista likkiä. Ensimmäinen asia, ehkä kaikista tärkein, on tämmönen pari ääni, eli double stoppi homma, että kun on trio-bändi, niin silloin kun kitaristi lakkaa soittamasta komppia ja sointuja, niin se saattaa helposti muuttua vähän tyhjän kuuloiseksi. Ja Hurricanes-maailmassa on ratkaistu se asia sillä tavalla, että soitetaan aika paljon tämmöisiä 2-äänisiä juttuja. Meillä on C-sävellaji, eli se tarkoittaa sitä, että etusormen voi heittää tänne 8 väliin. Ja sitten kannattaa opetella molli- ja duuripentatoninen asteikko, mitä aika paljon tulee täällä vastaan. Ja sillä mollilla pääsee jo pitkälle. Se tapahtuu siis näin. Ja tärkeät äänet on C, C ja C. Muiden sointujen kohdalla muut äänet on vähän tärkeämpiä, mutta C sopii tosi hyvin, että se kannattaa olla sellaisen kiintopisteenä, sen ympärillä voi pyöriä. Lisää näitä asioita mun kanavalla muuallakin, mä laitan tähän jonkun videon, mistä voi kans mollipentatonista treenata. Voit katsoa sen vaikka sitten. Mutta nyt se double stoppi homma siis toimii sillä tavalla, että me otetaan etusormella tai nimettömällä, enimmäkseen näillä 2 pärjää, niin otetaan 2 ääntä kerrallaan. Tää on klassinen tää. Niin otetaan vaan tommonen hakkaava toistuva rytmi parilla äänellä siihen päälle, mutta toimii varmasti.
Tai vaikka kaikenlaisia tämmösiä. Niitä kannattaa kokeilla erilaisten backing trackien päälle tai vaikka se hurrikanesin päälle, lähteä sieltä niinku pöllimään, että mitä tapahtuu. Ja mä laitan tämän backing trackin tuonne Patreonin puolelle, sieltä voi kans käydä sitten dikkailemaan sitä. Sitten toinen semmonen järvismäinen juttu, mitä tulee, niin on tämä, että kun sulla on tämä 8-väliäänet täällä double stoppina, niin sitten soittaa 10 ja 11 sen tämmösenä. Ja tää sopii erityisesti sen päälle, kun se sointu vaihtuu siinä aina siinä sointukierrossa, sinne F. Mutta niitä voi soittaa myös C päälle, esimerkiksi tälleen vuorotellen tulee Gedonissa. Oikein hyvä. Ja sitten niitä voi soitella. Tää on tämmöstä Chuck Berry, Johnny B. Good hommaa, eli kannattaa kuunnella myös Chuck Berryä, miten se soittaa, ja löytyy monilta muiltakin tämmöiltä vanhalta rockibändiltä näitä samoja kliseitä, eli niitä kannattaa sinne kikkakirjaan laittaa, ja sitten kun niitä on siellä tarpeeksi, niin pystyy soittamaan tuommoista rock'n'rollia sillä, ettei tarvitse on kauheasti miettiä, että mistä painaa, vaan lapioi niitä niinku peräkkäin. Ja minusta Hurrikanesissa erityisesti niin kitaristien voima oli se, että ne pysty soittamaan sitä semmoista energistä, jatkuvaa, katkeamatonta tavaraa niin kuin monta kiertoa. Ja tavallaan se taukojen pitäminen siellä, niin se on vähän harvinaisempaa, koska sitä aikaa oli monesti 1 tai 2 sointukiertoa ja siinä piti niin kuin ladata tiskiin sitä tavaraa sillä, että se energia ei katoa siitä musasta. Eli koko ajan vaan. Sitten jos siellä tulee joku niinku, niin sehän on jo statementti, että sille voi välillä niinku oikeasti rikkoa sitä, mutta ei liikaa, jos haluaa, että se soundaa suurin piirtein samalta. Toinen asia. Järvinen soittaa tämmöstä pull-offia, missä hän ottaa nimettömällä äänen pikkaisen plektralla ja vetää sen sormen irti, saa toisen äänen sieltä. Ja sitten länttää lopuksi seuraavalle kielelle, eli. Ja kun se on aika nopea monesti, niin siinä voi niinku soittaa tälleen. Vähän niinku kääntää sen sormen. Tämän nimettömän nimenomaan, mä koitan näyttää sen, eikä. Eli ei tuommoista hyppyä ei kerkeä tehdä tuossa, vaan sun täytyy vaan kääntää se sormi. Ja se voi tapahtua tuoliikki siis semmoisessa tilanteessa, että soitetaan tätä double stoppia. Esimerkiksi Gedonin introssa on tommonen. Ja sitä kuulee tosi monessa. Mun kanavalla on esimerkiksi Keep on Knockingin soolo jossain tuolla, vaikka tosta pääsee sen kattoon, niin siellä on tuo sama homma. En muista onko missä muissa biisissä nyt tarkalleen, mutta sitä tulee vastaan silleen, ja musta tuntuu, että mulla on tarttunut se semmoisen, että jos haluaa soittaa tuommoista järvishommaa, niin sitten aika usein tuollikin kyllä tarjoan sinne. Okei, ja sitten kolmas asia vielä, eli tästä asteikkohommasta, tämmönen ajatus. Jos sulla on tässä 8-välissä etusormi, näin, niin sä soitat C-stä silloin, mollipentatonista asteikkoa. Mutta jos ootkin niin kätevä, että siirrät sun etusormea taaksepäin tänne 5-välin kohdalle, sillä että sun pikkurili onkin nyt täällä 8-välissä, missä äsken oli etusormi. Niin silloin sun asteikko onkin C-duuripentaton. Se soundaa siltä Gedonin kertsin likiltä, eli Get on baby, get on, tulee tää. Eli voi vaihella tavallaan sen soolon soundia semmosesta niinku molli rock'n'rolli hommasta semmoiseen aika hilpeään meininki, jos soittaa näin. Mä oon ensin mollissa. Mä menen duuri. Molli. Ja sitten voi tulla vaikka mollista duuriin, double stopit,
ja tämmönen pull-offi. Mikähän tämän nimi olisi? Hei, kiitos kaikille, kun olette kattoneet ja jättänyt paljon kommentteja. On ollut mukava niitä lueskella ja saa jättää vastaisuudessakin. Kyselkää mitä mieleen tulee ja minä koitan vastata. Ja, jatketaan ensi kerralla jollakin toisella aiheella. Voit mennä kattoon tuosta muutaman muun filmi sitten, jos kiinnostaa. Siellä on rautalankahommia tarjolla ja siellä on muutakin tämmöistä pikkupähkäiltävää. Ja näitä tulee tässä tasaisen tappavaan tahtiin ja tuonne Patreonin puolelle tulee sitten joitakin semmoisia juttuja, mitä tänne YouTubeen ei tule, niin sieltä voi kans mennä tsekkailemaan, että minkälainen homma. Ja se Patreoni avataan 31.5. sitten virallisesti, eli silloin siellä on saatavilla oikeasti sitä matskua, mutta siihen asti sinne saattaa tipahella jotakin sillain niin pikkusen hiljaa, niin kannattaa käydä vähän kuikkiin, että mitä sinne ilmestyy. Ja joo. Jättele vaikka kommentti, että mikä oli näistä kitaroista paras, vai oliko ukulele sittenkin se ainoa oikea hurrikanesoitin. Niin palaillaan seuraavan videon parissa sitten taas jonkun ajan kuluttua. Kiitoksia, hei hei!